Satavet on täyden palvelun yksityinen eläinlääkäriasema Porissa. Otamme vastaan kaikkia lemmikkieläimiä pikkujyrsijöistä jopa poneihin asti. Toimimme asiakaslähtöisesti ja joustavasti. Meiltä voit aina kysyä neuvoa lemmikkisi hoidosta. Eläinlääkärinä toimii Erkki Naukkarinen, jolla on alalta jo yli 40 vuoden kokemus. Hoidamme laboratorio- ja allergiatestit ja teemme varjoaine- ja röntgenkuvauksia. Tutkimme lemmikkisi hampaat ja korvat ja hoidamme ne kuntoon. Ja teemme tietenkin viralliset lonkka- ja polvitarkastukset ja annamme rokotukset. Sisätauteja hoidetaan lääkkeillä sekä ravintoaineilla kuin myös kirurgisin toimenpitein. Voit huoletta jättää lemmikkisi osaaviin käsiin. Lääke- ja erikoisruokia sekä vitamiineja meillä on laajat valikoimat kilpailukykyisin hinnoin. Meiltä myös hyvät valikoimat shampoita ja muita tarvikkeita lemmikillesi. Satavet, eläinten hoitoa vuosikymmenten kokemuksella.